Meidän olisi tarkoitus puhua sellaisesta aiheesta kuin Raamatun tulkinnan suuntaviivoista. Ja heti jo teille kerron tässä, että se mitä nyt tähän mun puheenvuorooni tulee, niin tässä alussa, katsotaan kuinka paljon mun kanssa sitten keretäänkään muuta, mutta tässä alussa niin aion vähän pohtia tämmöisen Raamatun tulkinnan tarvetta. Enemmän siis kysymystä, miksi puhua Raamatun tulkinnasta? Mikä on sellaisen tarve? Ja sitten joitakin sellaisia Raamatun tulkintaan liittyviä periaatteita, joita mielestäni meidän on välttämätöntä pitää mielissämme, kun tätä aihepiiriä ajatellaan. Ja tästä Raamatun tulkinnasta ja Raamatusta siis edelleen iltapäivällä puhumme, mutta sitten haluan pikkasen puhua tästä oman heimomme hetteiköistä. Eli vähän sellaisista asioista, jotka nimenomaan meille, siis puhun vapaa kirkollisista, mutta ehkä laajemminkin herätyskristillisistä piireistä tässä maassa, niin vähän minkälaisia kiusauksia tai heikkouksia meillä itsellämme näen suhteessa Raamattuun ja nimenomaan Raamatun tulkintaan. Niin siinä mielessä toivon, että myös se aiheena voisi tulla silleen, että auttaisi sinua ja meitä siellä nimenomaan seurakunnan keskellä siinä meidän arkisessa seurakuntaelämässä ja sen toteuttamisessa ja sen kaitsemisessa ja johtamisessa, niin kuin täällä tämä meidän porukkamme tänään varmaan tällaisia tehtäviä edustaa. Mä väittäisin teille, että suurin osa, ellei kaikki, niistä kysymyksistä, jotka meidän nykyisessä ajassamme nousevat pinnalle ja elävät kristillisen kirkon, seurakuntien, kristillisyyden piirissä, niin niillä kaikilla eri kysymyksillä on yksi yhteinen tekijä. Otetaan vaikka esimerkkinä ihan tästä viime päivien uutisoinnista, että evankelisluterilaisen kirkon piispainkokous on tehnyt ratkaisuja suhteessa ehdotukseensa, miten Evolut-kirkossa suhtaudutaan avioliittoon ja esittävät siellä näiden kahden avioliittonäkemyksen rinnakkaista yhtäaikaista olemassaoloa. Puhutaan siis vaikka avioliitosta, parisuhteesta, puhutaan ihmisten seksuaalisuudesta ja sen toteuttamisesta. Puhutaan tämän tyyppisistä asioista, niin tiedämme, että niissä kristittyjen piirissä tämä kysymys herättää nimenomaan enemmän tai vähemmän erilaisia vastauksia, mutta vähintäänkin se nostattaa pohdintaa, mielipiteitä. Sen rinnalle voitaisiin ottaa monia muitakin esimerkkejä, että me kaventaisi näitä ongelmakohtia vain johonkin avioliittoon tai se näkemykseen siitä. Mutta otetaan melkein mikä tahansa aihepiiri, niin mä väitän, että sieltä löytyy siis yksi yhteinen tekijä. Sitten kun ajatellaan kristittyjä, ajatellaan meitä Jeesuksen seuraajina. Ja mikähän se yhteinen tekijä olisi? No mä väitän, että se yhteinen tekijä näissä kaikissa kysymyksissä, joka sieltä löytyy ennemmin tai myöhemmin, on Raamattu käsitys. Miten suhtaudumme Raamattuun? Minkälainen on käsityksemme Raamatusta? Ja se vaikuttaa siihen, miten me sitten näitä vaikeitakin kysymyksiä pohdimme. Ja vaikuttaa varmasti myös siihen, minkälaisia mahdollisia vastauksia vaikeisiin kysymyksiin ehkä löydämme. Mutta se, mikä siellä aina on yhdistävä, on se, että minkälainen on meidän näkemyksemme Raamatusta. Voit ehkä ajatella, että no, varmaan on noin ja tärkeitä, mutta onko nyt vähän väärä paikka tuollaisesta puhua, annas, että meillä vapaakirkossa on niin ihan pläkki selvä. Ei kai meidän nyt tarvitse tuommoista erikseen ruveta pohtimaan. Se, että se on pläkki selvä, niin siinä mielessä, jos näin joku nyt ajattelisi, niin se kyllä pitää paikkansa, että meidän vapaakirkon tunnustuksessa, joka on jo 100 vuotta vanha, niin kuin viime vuonna huomasimme, kun juhlittiin meidän järjestäytymisen 100-vuotisjuhlaa, ja silloin vuonna 1923 on meidän tunnustus kirjoitettu, ja ei sitä ole tarvinnut matkan varrella edes muuttaa. Se on hyvin toimiva, ja toki melko ytimekäs ja lyhyt, mutta silti siinä on paljon sanottu, ja jos sitä nyt pikkasen palautat mieliisi, tuliko jo? Ja pikkasen toivoisin voivani meitä seurakuntien vastuullisia muuten vähän provosoida siinä,
että sinun kyllä pitää tuntea vapaakirkon tunnustus. Jos ei nyt ihan ulkoa, niin kuitenkin siinä määrin, että äskenkin jotain tuli mieleesi. Olisin muuten sitä mieltä, että meidän jokaisen, jotka palvelemme vanhimmistoissa, työntekijöinä ja ehkä senkin jälkeen sellaisissa tehtävissä seurakunnissa, joissa me asetumme johtamaan toisia, oli se pienryhmä tai musiikkiryhmä tai talkooryhmä tai ihan mikä ryhmä vaan, mutta asetumme siinä toisia kaitsemaan ja johtamaan, niin mä olisin kyllä sitä mieltä, että vapaakirkon piirissä niin myös meidän yhdyskuntajärjestyksen pitäisi olla sinulle melko tuttu. Ja jos tässä ajattelet, no, onko ne nyt niin tärkeitä? No siinä mielessä, tiedätkö, on, että jos me ollaan rehellisiä, tietenkin me ollaan, jos me ollaan rehellisiä, niin jokainen vapaa seurakunnan varsinainen jäsen, niin siellä säännöissä sanotaan, että sellainen jäsen, varsinainen jäsen, tahtoo noudattaa vapaakirkon periaatteita. Luonnollinen kysymys sellaisen tekstin äärellä on, siis mitä periaatteita? No, lyhimmillään. Ne ovat tunnustuksessa ja yhdyskuntajärjestyksessä. Mä oon joskus joutunut seurakunnissa haastamaan meitä sellaisen kysymyksen kanssa, kun siellä on saatettu hyvin harvoin onneksi, mutta joskus toimia ristiriidassa yhdyskuntajärjestyksen kanssa. Niin silloin mä oon kysynyt niiltä ihmisiltä, että siis onko teillä juuri niin kuin Jeesus varoitti, että me ei voida yhtä aikaa sanoa kyllä ja ei. Siis jos olen vapaaseurakunnan varsinainen jäsen, olen ikään kuin allekirjoittanut jäsenyydelläni sellaisen lauseen, tahdon noudattaa vapaakirkon periaatteita. No jos sen käytännössä sitten noudata, niin silloinhan minä olen kuin tämä Herran varoittama ihminen. Sanon yhtä aikaa kyllä ja ei, samaan asiaan. Se ei oikein toimi. Niin lähettäisikö liikkeelle, mä tiedän, että teillä tämä asia on varmasti hallussa, mutta jossain muualla alueella Suomessa ei ehkä aina. Sovitaanko niin, että vähintäänkin tutustut riittävässä määrin ja palautat mieliisi, mitä meidän tunnustuksessa ja sitten siinä yhdyskuntajärjestyksessä sanotaan. Se on aika lyhyitä, en mä pyydä teiltä paljoa. Ei tämä ole mikään hehtaarihomma, mihin pitäisi ryhtyä. Tämä on aika nopeasti omaksuttavissa. No palataanpa aiheeseen. Siellä tunnustuksessa on se toinen kohta, joka sanoo meille, että vapaakirkkona, vapaakirkollisina, Raamattu, Vanhan ja Uuden testamentin kirjoitukset ovat se korkein auktoriteetti, johon kaikkea oppia ja elämää tulee peilata. Se on se mittari. Joten siinä mielessä ihan meidänkin, ja nyt pelkästään vapaakirkollisiin liity ajatus Raamatusta tällaisena, mutta meilläkin se, että Raamattu on meillä aivan ytimessä, niin se on ihan lähtemätön, välttämätön, luovuttamaton asia. Sen tähden tuli nyt vastanneeksi siihen, miksi me puhuisimme Raamatun tulkinnan suuntaviivoista. Mikä on se tarve? No se tarvehan on tietenkin siinä, että Raamattu on meille niin arvokas. Raamattu on meille niin tärkeässä roolissa, että jopa sanomme tunnustuksessa sen olevan korkein, ylimmäinen auktoriteetti, johon me kaikkia vertaamme ja peilaamme. No, tämä Raamatun tulkinta, hermeneutiikka, niin kuin sitä myös voidaan sanoa, tämä kyseinen ulkomaalaisperäinen sana on alun perin ihan sieltä alkuperäisestä Uudesta testamentista, eli sen kyseisen kielen sana, kreikan kielen sana, josta se sitten on siirtynyt tällaisena sanana ihan meidänkin kielenkäyttöön. Me en väitä, että mihinkään arkikieleen, en tiedä kuinka monen saamiaispöydässä hermeneutiikasta puhutte, mutta joka tapauksessa tällaista niin kuin suomen kieleenkin siirtynyttä sanaa siis käytetään, mutta se on yksinkertaisesti Raamatun tulkintaan liittyvä ala tai jopa tieteen ala. Ja tässä yhteydessä ihan heti otan yhden sellaisen Raamatun kohdan esille, jossa Jeesus tekee hermeneutiikkaa. Tarkoitan, että ihan tätä kyseistä sanaa suoraan käytetään siinä alkuperäisessä tekstissä. Ja
Ja se löytyy sinänsä, en nyt lue sitä koko tekstiä, mutta viittaan vaan teille, se löytyy Luukkaan evankeliumi luvusta 24. Muistutan teitä siitä tapahtumasta, jota siellä Luukas kuvaa. Tämä tapahtuma liittyy sunnuntaihin sen varsinaisen todellisen pitkäperjantain jälkeen. Siis kyseinen pääsiäinen, pääsiäissunnuntai, jolloin Jeesus oli naulittu pitkänä perjantaina ristille. Hän oli kuollut ja hänet oli haudattu. Ja takana oli lauantai, perjantai-yö, lauantai-päivä, lauantai-sunnuntai-välinen yö. Ja tullaan sunnuntaihin. Ja siellä on nämä kaksi Jeesuksen seuraajaa matkalla Jerusalemista Emmaukseen kävellen. Ja muistatte ehkä hyvin tämän tapahtuman. Ja siinä he on surun murtamia. Heidän toivonsa on rikottu ja särjetty. Jeesus, jota he pitivät ehkä Jumalan messiaana, Israelin kaikkien lupausten täyttymyksenä, oli tapettu ja hän ei ollut nostanut sormeaankaan sitä vastaan. Hänet oli surmattu, hänet oli haudattu. Heidän koko toivonsa, heidän odotuksensa oli säpäleinä ja rikkinäisenä ja synkkien pilvien alla. Ja tätä synkkyyttä he keskenään jakoivat. Ja muistatte, että ylösnoussut Jeesus, hän nimittäin oli aamulla noussut ylös. Niin konkreettista on Raamatun kerronta ylösnousemuksesta, että me tiedetään, että se tapahtui sunnuntai aamuna, kun se hauta oli tyhjä. Niin tämä ylösnoussut Jeesus, siis joka oli siinä olomuodossaan niin, että se hauta oli tyhjä, sinne ei jäänyt mitään ruumista. Eihän se nyt samanlainen ruumis ollut täsmälleen kuin mitä hänellä oli ollut ennen ristiä, mutta yhtä kaikki sama ruumis uudistuneena, muuttuneena, ylösnousemusruumiina, kehollisena olentona, sanotaan nyt näin. Ylösnoussut Jeesus liittyy näiden kahden synkistelijän joukkoon. Ja kuitenkin hän ei niinku paljasta itseään. Se on verhottu heiltä, että tässä on Jeesus. Ja niinhän sitten viattomasti Jeesuskin osaa tämmöisiä mukavia pieniä pelejä. Hän kysyy niiltä, että ei, mistä te oikein puhutte, että oottapa synkän näköisiä. Ja sitten nämä kertoo heille. Hyvän aikaa, ootko sä ainut Jerusalemissa, joka tiedä, mitä täällä on tapahtunut? Joo, muuten Jeesus olisi voinut sanoa, mä oon muuten ainut, joka tiedä, mitä Jerusalemissa on tapahtunut. Mutta ne sanoo, että eikö sä työn aika tiedä, mistä tässä on kysymys. Ja niin ne kuvaa Jeesukselle tätä oman uskonsa ja toivonsa ja odotuksensa päättymistä, rikkoutumista. Ja hyvin muistatte varmaan sen jälkeen, mitä Jeesus teki. Siinä, kun on Emmaukseen matkalla, niin Jeesus alkaa, että mä tykkään tästä, mä rakastan tätä, Ari. Jostain syystä itsekin oikein kovasti. Jeesus pitää niille Raamattu tunnin. Siis hän selittää heille kirjoituksista, joka heidän kohdallaan tarkoitti sitä, joka on meidän vanha testamentti. Hän selitti heille kirjoituksista, mitä se kertoo Messiasta, eli hänestä itsestään. Alkaen Mooseksesta ja profeetoista, koko kirjan läpi, hän kertoo heille, mitä vanha testamentti puhuu Messiasta. Ja miten se on nyt täyttynyt. Siinä hän sanoo, hän selitti heille, nyt tultiin hermeneutiikkaan. Se sana selittää on juuri tämä kreikan sana. Jeesus selitti. Jos joku sanoo, että miksi ei Raamattua lueta niin kuin se kirjoitetaan, että selityksiä kaipaa. Jeesuksen mielestä kaipasi. Ei näille juutalaisille miehille, jotka tunsivat kirjoituksensa vanhan testamentin, voinut sanoa, että hei, lukekaa se niin kuin se on kirjoitettu, niin siinä se on teille. Ei, Jeesus näki vaivaa selittääkseen heille kirjoituksia. Kuin mulla on semmoinen olo, että ei me edes täällä Etelä-Pohjanmaalla olla sen parempia. Mekin tarvitaan selitystä. Mekin tarvitaan sitä, että se sana avataan, johon liittyy silloin vahvasti tulkintaa. Kyllä. No,
joo. Sen verran viittaa vielä siihen Luukkaan 24, että minusta on mieleen painuvaa, jotenkin rohkaisevaa, kummallisella tavalla rohkaisevaa, että kun Jeesus sitten illalla on jälleen kulkevinaan eteenpäin, nämä kaksi oli päättänyt Emmaukseen jäädä yöksi, niin sitten ne sanoo, että hei, älä nyt jatka matkaa hyvän aikaa, että kyllä sä voit tulla samaan majapaikkaan, että vietä yös täällä meidän kanssa, ja no Jeesus suostuu. Ja muistatteko, sitten siellä on iltapala. Tiedättekö, mitä iltapalaksi kutsutaan muuten Raamatussa? Ehtoollinen. Niin sokeita me joskus ollaan omillekin sanoille, että me unohdetaan, että ehtoollinen tarkoittaa illallinen. Ja niinpä hän asettuu siellä illalliselle, ehtoolliselle. Ja siinä kun tämä vierailija, tämä muukalainen, murtaa leivän. Ja sitten antaa näille oppilaille. Niin sanotaan Raamatussa, että siinä kohtaa he näkivät, kuka hän on. He ymmärsivät, että ei hyvän aika. Se sama Jeesus, jonka me nähtiin naulitun ristille, joka kuolee sen järkyttävän kuoleman, ristin kuoleman, ja joka haudattiin sinne hautaan. Nyt hän istuu tuossa pöydän toisella puolella ja jakaa meille leipää ja syö sitä meidän kanssa. Jostain syystä kyllä Jeesus siinä kohtaa päätti lähteä meidän hävisen ja näkyvistä. Mutta sitten tämä seuraava on se, joka mua vähän tämmöisellä oudolla tavalla rohkaisee, että kun oppilaat siitä lähtee Jerusalemiin tämän riemullisen uutisen kanssa, kerrotaan muillekin, että hän on noussut ylös. Niin muistatko, mitä he sanoi toisilleen? Eikö sydämemme ollut meissä palava, kun hän ilmestyi ehtoollispöydässä? Jostain syystä ei. Eikö sydämemme ollut meissä palava, kun hän selitti meille kirjoituksen? Pelkästään tämä Raamatun tapahtuma Luukkaan kertomana on mun mielestä vastaus siihen, miksi me täällä tänään pohdimme Raamatun tulkinnan suuntaviivoja. Raamattu on niin tärkeä. Raamatun asema on niin merkittävä ja Raamattu on sellainen kirjoitusten kokoelma, jota pitää selittää. Ole hyvä. Joo, tämä on todella mahtava, tämä Emmauksen tien kulkijat ja se juuri, että toinen käännös sanoo, että eikö henkemme hehkunut meissä. Mm-hmm. Mutta sitten kun on tämmöistäkin tulkintaa, että ne koki sen kielteisenä, ihan että syyttivät tavallaan sitten itseään siitä, että eikö meidän henkemme ollutkaan palava, kun hän selitti meille kirjoituksia. Ja tämän kuule ihan kunnioitettu rehtori Väinö Hyvönen silloin oli Santalassa, niin tämä sanakohta, niin hänelläkin oli silloin vähän semmoinen näkemys, joka oli, että niin kuin kielteisenä ymmärtää. No ei sen verran katkaisen sua, mutta sanon, että olipa upea esimerkki, minkä mainitsit. Huomasitko, minkälaisen esimerkin Tapani meille kertoo? Kyseistä jaetta siis on tulkittu erilaisista näkökulmista ja päädytty hieman erilaiseen johtopäätökseen. Ja on tulkittu meidän parissamme, Vapaakirkon parissa. Eli kun en nyt mene sitten tuohon jakeen sisältöön ajanpuutteen vuoksi enempää, niin totean vaan, että näin siinä muuten aina yleensä käy. Eli me luemme Jumalan antamaa ilmoitusta itsestään, ja sitten meidän tulisi ymmärtää se. Ja siinä ymmärtämisessähän on mukana se kirjoittaja, koska Raamattu, niin kuin kohta huomaamme, ja niin kuin hyvin muistatte, on ihmisten kirjoittama. Vaikka ajattelemme ja uskomme, että näiden ihmisten ikään kuin takana tai yllä on vaikuttanut pyhä henki, joka on aikaansaanut sen tekstin. Siinä mielessä se on Jumalan kirja. Niin kun me näitä ihmisiä ajatellaan, jotka sen on kirjoittanut ja tätä koko Raamatun rakennetta ja tilannetta, niin me siinäkin huomaamme, että kyllä meidän on itsellemme vähintäänkin jossain määrin selvitettävä, miten tätä Raamattua
sitten voi ja tulee ymmärtää tavalla, jossa olisi niin kuin terveet ja raittiit ja tasapainoiset tulkinnan suuntaviivat. Mutta kun vastaamme tässä vasta kysymykseen, miksi tämmöistä aihetta edes pohdimme, niin mun vastaus on se, että siksi kun Raamattu on niin tärkeä ja oleellinen, siksi koska Raamattu itse kertoo, että sitä selitetään, siis tulkitaan. Ja jos me sanoisimme, että me emme tulkintaa tarvitse, niin kyllä, en mä tiedä, ollaanko me jopa sitten jo pyhempiä kuin Jumala itse. Aina on sitä tulkittu ja sitä pitää tulkita. Nyt en tästä ota esimerkkejä, mutta mainitsen sen ja varmaan jos vähän selaatuu todestamatta äkkiä löydät esimerkkejä. Ajattelepa sitä, että meillä on Uuden testamentin kirjoituksissa useita viittauksia tai lainauksia vanhan testamentin joistakin ihan konkreettisista teksteistä. Ja sitten niitä vanhan testamentin tekstejä on siellä Uuden testamentin puolella sovellettu. Niitä on tulkittu. Jopa tavalla, jossa väittäisin jossakin kohti, että kun alun perin vaikka joku profeetta on sen Jumalan sanan tuonut esille ja se on kirjattu sinne vanhan testamentin kirjoituksiin, niin hänen tulkintansa ei ollut aivan täsmälleen sama kuin vaikka meidän Herramme Jeesuksen oma tulkinta. Ja sehän johtuu yksinkertaisesti ainakin, voi olla muitakin syitä, ainakin siitä, että kun sitten Jumalan poika Jeesus, Jumalan sana itse, tuli yhdeksi meistä, eli täällä ihmisten keskellä, ja hänessä, Raamattu näin sanoo, täyttyivät kaikki Jumalan lupaukset. Kaikki. Kaikki täyttyivät Kristuksessa. Hän on niiden lupausten, aamen, kyllä. Joten on luonnollista, että sitten Jeesuksen taholta ja hänen apostoliensa taholta näitä vanhan testamentin profeetallisia kirjoituksia myös tulkitaan siinä valossa, mikä Kristus itse on ja antaa. No niin kuin sanoin, en tästä nyt anna teille esimerkkejä, mutta varmaan helposti niitä löydät, kun Uutta testamenttia plaraat. Pointtini on vain se, että vanhan testamentin tekstejä selitetään ja käytetään Uudessa testamentissa tavalla, joka selvästi tulkitsee niitä tekstejä. No ehkä nyt liikaakin on tässä käyttänyt aikaa, ikään kuin täällä olisi joku, joka on sitä mieltä, että Raamattua ei tarvitse tulkita. Mun väite on, että no varmasti tarvitsee. No viittasin jo toiseenkin syyhyn, perusteeseen, miksi tätä aihepiiriä kannattaa miettiä. Me mennään 10 minuuttia vielä, 5 minuuttia. Okay. Onneksi. Markus jäi sairaanhan, niin mulla on iltapäiväkin aikaa. Jumala on hyvää. Älkää Markukselle kerto. Toinenkin syy tähän tulkinnan suuntaviivojen miettimiseen on Raamatun rakenne. Tiedätte varmasti hyvin, että Raamatun kirjoitukset syntyivät noin 1500 vuoden aikana. Noin 40 eri henkilön kirjoittamana. 1500 vuotta ja noin 40 eri henkilöä. No me uskomme, ja sanon tämän sydämestäni ja painokkaasti, ja meillä tässä kohtaa tarkoitan meitä vapaakirkollisia, me uskomme, että kaikki kirjoitukset, siis koko Raamattu on syntynyt Pyhän Hengen vaikutuksesta ja hän, Pyhä Henki, on niiden ainoa täydellinen selittäjä ja tulkitsija. Tämä oli melkein suoraan Raamatun tekstiä, niin kuin jotkut jo tunnistitte. Toinen Timoteuskirje 3.16. Muistatteko näitä 3.16 jakeita, jotka on hyvä muistaa? Johannes 3.16, se niin sanottu pienois evankeliumi. Mutta hyvä on muistaa vaikka tämä toisen Timoteuskirjeen 3.16, jossa sanotaan näin. Tämä on siis Raamatun tekstiä. Koko Raamattu, tai jos aivan tarkkaan kääntäisimme, kaikki kirjoitukset on se teksti, mutta ihan hyvä käännöstä on meillä. Koko Raamattu
on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, ja se on hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi ja kasvatukseksi vanhurskaudessa, jotta Jumalan ihminen olisi täydellinen ja varustautunut kaikkiin hyviin tekoihin. Tässä kohtaa vaan siis toteamme, että kyllä me uskomme niin kuin Raamattu väittää, että näiden kirjoitusten, kaikkien 66 kirjan, jotka löytyy tästä meidän Raamatustamme, niin me uskomme, että siellä on Pyhä Henki, joka on tämän tekstin vaikuttanut ja meille antanut. Mutta tällä me emme kiistä, että siellä on noin 40 eri ihmistä. Emmekä kiistä, että se aikajakso on ollut 1500 vuotta. Joten Raamatun rakenne tällaisena, se kutsuu meidät miettimään, miten se tulee ymmärtää ja mitkä olisivat niitä terveitä, tasapainoisia, raittiita, tulkinnan suuntaviivoja, jotka toisaalta nousevat Raamatusta itsestään. Jotka sitten seurakunnan historiassa on osoittautunut toimiviksi ja ne, jotka on kantaneet hyvää hedelmää. Vielä toinen Raamatun paikka, tämäkin tuttu teille varmasti, tämä on toisesta Pietarin kirjeestä. Ensimmäisestä luvusta jakeet 20 ja 21, jossa Pietari sanoo näin: ennen kaikkea teidän tulee tietää, ettei yksikään Raamatun profetia ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä, sillä mitään profetiaa ei ole koskaan tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan Pyhän Hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Huomaatko, miten Raamattu sujuvasti liittää tämän rakenteen yhdeksi kokonaisuudeksi? Pyhä Henki on tämän antanut, se on Jumalalta, ja hän on se, joka on vaikuttanut niin, että Pyhän Hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet tai kirjoittaneet. Siinä yhdistyy tämä Raamatun rakenne, joka on meille vahva peruste siihen, miksi meidän tulisi miettiä ja pitää mielissämme, mikä on nämä Raamatun tulkinnan tämmöiset terveet periaatteet. Ehkä pari minuuttia, niin sitten mä saan tämän semmoisen kohtaan, että mulla on tuossa pieni tauko itselläkin. Vielä tämmöinen peruste. En olekaan siis kuvittele, että mun pitäisi teitä tästä asiasta niin kuin vakuuttaa. Mä kyllä luotan teihin. Mutta on se hyvä palauttaa näitä mieliin, eikö vaan? Mä oon vähän, en muuten Pietarin kaltainen, mutta tässä tehtävässä, niin mä niin kuin herättelen teidän puhdasta mieltänne muistamaan joitakin asioita. Niin tässä mielessä, niin eikö ole mielenkiintoista, kun otetaan yksi Raamatun henkilö, jonka kynästä Pyhä Henki, jota Pyhä Henki käytti antaakseen meille näitä tekstejä. Uuden testamentin puolella siellähän on merkittävä osa henkilöltä nimeltä Paavali. Herran itsensä valitsema apostoli. Niin ajattelepa, mä otan vaan kaksi asiaa hänestä, jotka on molemmat Galattalaiskirjeen luvussa 1. Pidä mielessä tämä tausta, josta me nyt puhumme, tämä Raamatun tulkinnan tarve. Niin ajattelepa seuraavaa. Paavali sanoo rohkeasti Galattalaiskirjeen ensimmäisessä jakeessa, että tämä mun tehtävä apostolina, mä en saanut sitä yhdeltäkään ihmiseltä. Tämä ei tullut inhimillisen välikäden kautta, vaan mä olen tässä toimessani apostolina, Kristuksen lähettiläänä, edustajana sen tähden, että Jumala suoraan valitsi minut tähän tehtävään. Siis ollenkaan vähättelemättä sitä, mitä me teemme huomenna, kun luovutamme muun muassa Olavi Komulle hänen pastorin valtakirjansa vapaakirkkona. Valtuutamme ja ilmaisemme luottamustamme häneen tämän kaltaisessa tehtävässä. Pidän sitä siis äärimmäisen arvokkaana ja tärkeänä. Mutta se, mistä Paavali puhui, ei ollut tämän kaltainen tilanne. Vaan hän korostaa sitä, että en ole saanut virkaani yhdeltäkään ihmiseltä. Vaan suoraan Jeesukselta, Kristukselta, Isän Jumalan tahdon mukaan. No,
meille tämä on jossain määrin ikään kuin tuttu, kun me katsotaan täältä historian kohdasta nyt tämmöistä Paavalin tekstiä, varsinkin kun uskomme. Mutta se saattaa mennä vähän ohi meiltä, miten hämmästyttävä väite. Ja jos minä sanoisin nyt jotain vastaavaa, niin mä toivon, että te heti veisitte mun tuonne nurkan taakse ja ojentaisitte mua oikein vaan kunnon kovalla kädellä. Jos mä väittäisin täällä, että kuulkaa, mun palvelutehtävä Jumalan valtakunnassa, se ei ole keneltäkään ihmiseltä. Se on suoraan Jumalalta ja vain suoraan Jumalalta. Mä toivon, että joku vie mua tonne ja haastaa tämmöisen väitteen. Tässä mielessä, mitä Paavali puhuu omasta virastaan, kukaan meistä ei sellaista omaa. Meidän kohdallamme siihen liittyy aina yhteisö, seurakunta. Se, jonka keskellä meidän armoituksemme, lahjamme ja kutsumuksemme on tunnistettu ja sitten tunnustettu. Ja sen tähden minunkin täytyy sanoa, että mun palvelutoimeni vaikkapa vapaakirkkojen ja sen seurakuntien parissa, kyllä mä uskon, että Jumala minut kutsui. Mutta se on tullut sen yhteisön kautta. Mun tapauksessani Turun vapaan seurakunnan siskojen ja veljien ja sen seurakunnan silloisten vanhempien ja johtajien toimesta, jossa se tunnistettiin ja vahvistettiin. Ja munkin kohdalla niin kyllä oli yksi kohta, missä sitten vapaakirkko antoi mulle tämmöisen luottamuksen valtakirjankin myötä. Siihen on siis liittynyt ihmisiä. Paavali sanoi, että hänen kohdallaan ei, suoraan Jeesukselta. Isän Jumalan tahdon mukaan. Ja sitten toinen ensimmäisestä luvusta poimimani Paavaliin liittyvä hämmästyttävä väite, jonka väitän, että tänä päivänä ei niin kuin kristikunnankaan parissa, niin ei sitä oikein ole tullut niin kuin alleviivattua. Ja se on Paavalin sana samaisessa, siis Galatalaisten ykkösessä, ja se löytyy se jakeista 11-12. Ja siellä, kuulkaa mitä hän sanoo, tämä evankeliumi, jota minä julistan, ei ole tullut mulle ihmisten välityksellä. Kukaan ei ole sitä minulle opettanut. No mistä ihmeestä hän sen sai? Jos ei hän saanut sitä Pietarilta ja Johannekselta ja Bartolomeukselta ja Matteukselta, mistä ihmeestä, Paavo? Jos ei se ole yhdenkään inhimillisen välikäden kautta tullut tämä evankeliumi, jota hän julisti, mistä hän sanoi, että se tuli? No hänen sanansa, sain sen ilmestyksessä Herralta Jeesukselta Kristukselta. Wow, siis sen jälkeen se, mitä hän julisti, mitä hän opetti, mitä hän kirjoitti, kun siinä oli evankeliumin sisältö ja sen evankeliumin selitystä, niin Paavali rohkenee häpeilemättä väittää, että se on saatu suoraan Jeesukselta ilmestyksen kautta. Sitähän me ei tiedetä, viittaako hän johonkin yksittäiseen hetkeen, jossa Jumala olisi ikään kuin antanut koko paketin tonne, tiedätkö, vähän kuin pistänyt jonkun mitä nämä on nämä tietokoneissa käytettävät jutut, tiedätkö, joku palikka tonne, joka siinä on sitten koko evankeliumi sellaisena kuin Jeesus haluaa. Vai tapahtuiko se vaikka sen 3 vuoden aikana, jotka hän vietti erämaassa, Arabian erämaassa? Liittyykö siihen tämä ilmestys tai ilmestykset? Sitä hän ei kerro tarkemmin. Oleellista on siis se, että hänen rohkea väitteensä on se, että hänen julistamansa evankeliumi ei tullut ihmisten välikäsien kautta, vaan suoraan Jumalalta. Ja niin tarkka Paavali tästä oli, että kun hän sitä kirjoittaa muistaakseni korintolaisille, toivottavasti en muista väärin, kun hän kirjoittaa yhdestäkin asiasta, niin se asia, mitä hän nyt tuli maininneeksi kirjeessään, niin hän kirjoittaa siihen, että tämä muuten, mitä äsken sanoin, niin sitä ei saanut suoraan Jeesukselta. Tämä on ihan vaan mun oma mielipide. Ja sitten hän toki sanoi, että mun mielipidelläkin voisi olla arvoa, koska mun on katsottu arvolliseksi ja luotettavaksi, joten kannattaa silti kuunnella. Mutta hän erotti sen, mikä oli hänen mielipide. Niitä ei kyllä montaa ole, eikä paljon, mutta se, että niitä on, kertoo, että Paavali itse suhtautui tähän näin vakavasti. Että jos hän jostain asiasta mainitsi jonkun sovelluksen evankeliumin perusteella, ja hänellä ei siitä ollut sitä Kristuksella ilmestyksessä saatua evankeliumin sisältöä, niin sitten hän
erotti sen muusta. Tämän sanon vain siksi, että tässäkin on meillä syy, miksi meidän on hyvä miettiä, miten tätä Raamattua oikein pitäisi ymmärtää, miten sitä selitetään, millaisia suuntaviivoja tarvitsisi pitää mielessä, kun sitä tulkitaan.